Käyt poroiton. Te olette suuressa vaarassa. Kun olette muuttanut tähän taloon. Mitä sä hössötät jältä? Anna pelataan rauhassa. Tässä asui eräs. Ennen töitä, joka murhastiin raalla tavalla. Älä selitä, sä oot hullu ja huonot karmi. Ehkä olen. Mutta uskokaa minua. Varmaan se on. Usko! Halo? Joo. Mä tein. Joku väittää tää hullu tulee. Kuka on? Anna minulle. Hei, jätkä, nyt lähdet. Sä oot ihan hullu. Uskokaa minua! Sä lennät minun ulos pois. Tai kuulkaa! Sä veitti! Apuseen. En tiedä. Mitä täällä hossa? Hei, kuka toi? Ei se ole väijä. Ei sitä kannata väittää sitä täällä perässä. No niin, nyt mä tuupalaan tötrystä. Mä oot vähän sun tötrystä. Pelataan kursseista ja sun pitää tulla pelataan tötrystä. Nyt mä pelaan tötrystä niin. Jätkä. No niin, oli hyvä päivä kun pelasin. No niin, mennään tänne. Oi leipiä kaapissa. Eiköhän. Mä kyllä rauhoitu ja mä en pelaa tötrystä. Jees! Pelaatko niistä tötrystä? Mä saat surkee. Teidänkin kannattais kehittää vähän. Kato nyt sitä. Mä saan paskoja surkee. Surkee. Älkää nyt pojat, minun täytyy keskittyä. Kato meidän konetta mennä graafia. Mennään tekee jotain. No mä menen tänne nukkuun, niin sä menet sinne jotain tekee. Mä menen nukkutaan. Koskahan Perttu tulee kotiin? Mä saan nukkua. Liska, mä oon katsonut filmejä. Päivä, mikäs tää nyt olis, 38. Jaa, mutta tää on ainakin mennyt kautta. Mitä piru sitä liivaa?
Ja King. Sä laita vaikka Child's Play 3. Se on tuolla Ernalla. Okei, saaks sä sen tänään? Okei, mä tuun hakemaan sesi myöhemmin. Joo, mä tuun aika 7 aikaa. Joo. Moi. Pahalta kahvin jälkeen.
mä sanoin.